Ready, go! Be fine. Tuossa nurkassa on. Siinä se on niinku tuossa kulman tavalla. Siinä on yksi. Oi, osuma! Hyvä oli! Käännä respansi! Joo, oli, niin oli. Koppe oli siinä. Joo. Nyt tuli kypärää. Osuma. Kypärä vissi näkyy tai jotain. Yhtä enää ne jamppa. Ai ai. Saiks sä sit yhden vai? Joo. Hyvä. Joo. Te osuitte, koppe ampu silleen ja ampu ennen sen jälkeen kun sun osuu ja ei mitään. Joo, sen takia me jatkoin pelaamista koppe, vaikka sä osuit muuhun. Joo. Mä kuulin äijästä. Joo, ei haittaa. Mä kuulin äijästä monta läätsäisystä ennen kuin niinku sen jälkeen kun... Tai ennen kuin sä vedit liivasimesta.
Mutta osa olisi voinut kyllä jatkaa pelaamista siitä, että sä osuit muu ennen kuin mä osuin suhun. Joo. Joo, uutta pesää. Tuli tähän nurkkaan. Tippus. Yksi tippu edes. Siinä on ruurkan takaa varmaan. Joo, hyvä. Sä voit puolustaa loppuun asti. Ei näin. Tuoli jossa voi. Oho. Kattokaa tonne. Tippu. Granaatti. Tuli suoraan aseen siihen kappuun. Joo, okei. Okay. Hyökkäjä täällä! Okei, koppi on tuossa ajalla. Tää on selvä. Tosta ei tietoa tosta suojasta. Joo, me päällä vaan. Mulla on tää reuna piikin. Se oli tyhjä. Selvä. Sit taisi olla siinä. Vallaton!